Ja mors vassos Linko Taksmartin parissa. Nyt me ollaan takaisin taas, tai ei itse asiassa olla takaisin ollenkaan, olen nimittäin Minecraft Bedrockissa, no takaisin siinä mielessä, pelatin täällä silloin 20h striimissä, sen jälkeen ei ole vielä oltu täällä näin tosiaan minipelejä pelaamassa, tänään pelataan Hive MC:ssä tai Hivessä minipelejä, ja kertokaa te mulle nytten, mitä minipelejä te haluaisitte nähdä mun täällä pelaamaan, koska mulla ei ole mitään tietoa, mitä hyviä minipelejä täällä on. Jos silloin jotain jäseniä, jotka haluaa messiin, niin tulkaa ihmeessä messiin, te pääsette messiin kaikki diskokonnista ylöspäin olevat. Ja jäsenet pääsee tosiaan mukaan, diskokonnat pääsee mukaan. Miksi Bedrockiin? Sen tätä, koska monet pelaa Bedrockiin ja me halusin kokeilla välillä Bedrockia. Sitä tosiaan pelattiin silloin 20 streamissa, niin nyt pelataan taas. Ja Murder Mystery on pelannut tätä paljon. Joo, mäkin olen pelannut Murder Mystery. Jos sillä on nyt tosiaan diskokonnia ja muita tällaisia, jotka haluaa tosiaan messiin, niin pistäkää mulle tai pistäkää sinne viestiä nytten, niin mä sitten näen, että kenen pitäisi päästä mukaan. Sori, mä säädän tässä vielä hiukan, tuli taas vaihteeksi kiire vähän laittaa juttuja, joten. Hyvää yötä Sanomi, Timantti Kisu. No, hyvää yötä sulle. Pääseekö mukaan? Totta kai, eli tosta noin kautta P. Toimiiko tolleen kautta P vai pitääkö tää laittaa jotain muuta? Winder, Sauser, 8 toi. Mä otan ton ylös, en mä pysty kautta sitä ylös. Käytetään Sparti, Party, hetkinen. Jos sairas kaikki mahdollisia party juttui. Party player, invite player, the current party. Party ignore, party active, party. Okei, mä luulen, mä laitoin nyt party invite jollekin. Kerran, jos mä pistin sulle inviten, niin silloin se tarkoittaa, että mä pistin sulle inviten. Hei, siellä muuten liittyy kans Erkin ja Pertin pelailua Minekonnaksi. Tervetuloa Minekonnaksi, mahtava nähdä sut Minekonnana. Ja tosiaan. Kertokaas nytten, jos siellä on pelityyppejä, jotka on ollut mukaan, ja saa tosiaan ehdottaa nyt, että pelataanko Survival Gamesiin, Murder Mystery, Treasure Warsiin, Just Build, Hide and Seek vai Dead Run. Nyt huuto äänestyksellä, huutakaa äkkiä, mitä haluatte, koska se mitä te huudatte, niin se on mitä tulee, ja onko se Ilmari ihan vaan Ilmari 777, totta kai pääsee mukaan, mutta mä en tiedä, oliko toi nyt oikea tapa lähettää. Sanokaa, jos mä en lähettänyt vieläkään yhtään juttua, mä luulen, että mä en lähettänyt yhtään partypyyntöä, joten se on vähän mielenkiintoista kautta. Olisiko sit vaan party kautta party. Okei, no niin. Invite players, invite all, invite username. No niin, ja mikäs teidän nimet olikaan taas? Nyt mä unohdin jo. Ilmari 777 oli ainakin yksi submit, noin. Okei, sit mä tehdään toi sama juttu uudestaan, eli noin. Ja invite players, sen jälkeen invite vai username. Ja mikäs se oli? Winder Sauser 86 taisi olla, noinko? Ei, mä kirjoitin väärissä, mä kirjoitin se jotenkin väärin. Windier Sauser, no niin, voi vitsit, invite player, invite by username, Windier Sauser 86, joo. Oi vitsit, onpa vaikeeta. Noi, mahtavaa! Sitten katsotaan, mitä te oikein huusitte siellä. Niin hirveästi huudettiin Murder Mystery, Treasure Warsi, Dead Runi. Tulee pelaa varmaan vähän kaikkea. Aloitetaan vaikka jostain, mitä me ei olla pelattu. Me ollaan pelattu jo Murder Mystery, joten ei ota sitä. Treasure Wars taisi olla se, missä mentiin se Bed Wars juttu. Joten mennään nyt pelaa hetkeksi aikaa Dead Runi. Otetaan yksi tai kaksi matsia sitä, katsotaan millaista se on. Ja sitten mennään seuraavaan matsiin, joten katsotaan. Katsotaan millaista tää on. Hello! Minä olen Velissä ja katsotaan mitä tästä tulee. Mitä tästä oikein tulee? Ja tosiaan, jos on diskokonna ja siitä ylöspäin konnat pääsee messiin, joten niin sillä tavalla pääsee mukaan jos haluaa. Ja sitten ei muuta kuin lähdetään katsomaan mitä tästä oikein tulee. Eli me juostaan ymmärtääkseni eteenpäin. Mulla on joku ihme tällainen, mitä tässä ulko tekee liippaa. Okei, eli tämän kanssa voi tehdä jotain. Ja tää on varmaan sellainen, mitä ei voi käyttää koko ajan. Mutta katsotaan mitä tästä tulee käymään. Eli juostaan. Okei, tästä päästään nyt ensimmäisestä esteestä ilman, että kukaan teki mitään. Ja sen jälkeen katsotaan, onko tossa nyt niinku vettä. Joo, okei, ja me ei haluta mennä veteen tietenkään. Joten me jatketaan sitten tänne näin ja katsotaan tosta noin. Okei, tosta tuli tollanen. Ja me päästään jatkamaan ja katsotaan sitten. Mitä jos mä hyppään niinku tosta noin, itse asiassa ei tarvi vielä hypätä. Mä meinasin, että mä liippaisin tosta noin yli, niin se voisi olla sellainen, mitä tekisi. Mitä? Okei. Tossa näkyy noin koko ajan, tai siis noin on koko ajan, mutta ne ei vaan näy. Joo, vitsit, hei, mulla tulee kiire kohta, jos mä haluan voittaa. Okei, liipataan nytte. Okei, liippa charkee.
Charkee tällä hetkellä, joten se on hyvä juttu. Katsotaan nyt tosta noin. Hei, antakaa mun mennä. No niin, hyvä. Ja sitten, ups, mä unohdin, että tossakin oli joku. What? Mitä tässä oli? Mä en ymmärrä, mikä toi oli. Mikä ihme toi oli, mutta joka tapauksessa jatketaan matkaa ja päästään eteenpäin. Ja oi, fitsit, okei. Okay. Joo, no just tuli checkpoint, jota sille ei mitään merkitystä. Me kuoltiin tohon noin. Ja tota noin, sitten mennään tästä näin. Ja jatketaan. Periaatteessa noin liippejä siis kannattaa käyttää niin paljon vaan kuin huvittaa. Ja katsotaan nyt, wow, okei, okay, joo, okei. Okay. Se meni ihan sairaan korkealle. Ja tuosta ainakin! Mä pääsin tosta justyys. Eikä toi ei tule tänne, ei ehtinyt, okei, okay, kaikki hyvin, kaikki hyvin. Wow, okei, okay, mä sain joku speedin. Mulla ei mitään, mitä tossa tapahtuu. Mutta, okei, okay, joo, okei, okay, siinä tulee joku ihme hullu speedi. Joten se onkin mielenkiintoinen. Uopa, uopa, jes, päästiin se läpi. Ja sitten, hei, me päästiin, mä olin kuudes, okei. Okay. Se on kai ihan hyvin. Kertokaa, onko tota niin, kuudes sijoitus ihan hyvä vai ei. Ilmarille kahdeksas ainakin. Ja tota noin niin. Siinä olisi tekemästä, jos tulee tylsä missä. Pääsikö pelaamaan? Tosiaan, jos onnistut pääsemään samoihin peleihin, niin totta kai pääsee messiin pelaamaan. Mutta tota noin, niin, muuten pitää olla jäsen, jotta pääsee partyyn. Ja silloin partyillä varmistaa sen, että pääsee mukaan. Ja tota noin, niin, kokeilla uudestaan partyttää vielä tota noin, toi Windersauser. Katsotaan. Windersauser 86. Noin. Mahtavaa. Nyt mä pistin sulle taas kaveri pyyntöä. Sulla minuutti aikaa aksettaa. Ei päästy tänne näin. Surullista. Ja tota noin niin. Sitten jatketaan. Koska normi Bed Warsi? En tiedä vielä milloin tulee normi Bed Warsi, mutta alkaako tässä niinku uusi peli vai pitäis mun mennä niinku uuteen? Joo, toi jätti uutta peliä, joten me mennään sitten. Mennään uuteen peliin tällä tavalla ja sitten katsotaan uudestaan, tuleeko tästä yhtä vaikeaa vai mitä tulee. Mä keksin ton modikonnat. Hyvä, hyvä, hyvä. Mikä mun DC on? DC tosiaan löytyy tuolta videon kuvauksesta sama, jos sä kirjoittat varmaan huutomerkki Discord, niin saattaa olla jopa, että Discord löytyy. Ainakin jos kirjoittaa huutomerkki jatkot, niin silloin pitäisi tulla chattiin toi tyyppi, ketä laittaa sinne niin, että mikä on se Discord-linkki, joten se on ihan hyvä tapa. Tehdään nyt alkuun tolleen, koska vaikuttaa, että tää on niinku pro-taktiikka, että mennään tolleen ja wow, mä en edes tajunnut, että siinä oli jotain hullu juttu. Nyt mä oon nyt niinku ensimmäisten joukossa, ja mä annan ton niinku mennä tästä näin, ja sitten me jatketaan tosta noin. Okei, toi ei tehnyt mitään, mikä on jännä, ja katsotaan, ettei nyt kukaan käytä tähän mitään hullua. Ei, okei, hyvä. Ja ai niin, kannattaisi nyt vaan liippailla menemään, jotta päästäis niinku kärkeen, joten tää on hyvä taktiikka vaan niinku liipata. Ja wow, vitsit, okei, joo, kiva juttu, kun tollanen tulee, mulle ei mitään aju, mitä mä ton teen niinku silleen järkevästi, joten näin, okei, okei. Kun mä aloin oppimaan näitä kenttiä, niin siinä me päästään paremmin, joten se on niinku tärkeetä, että oppii vetämään kentät kunnolla. Ei vitsit, ja täältä asti uudestaan, voi, minkä menit tekemään? Mitä mä epäonnistuinkin ton tolleen? Nyt mä pääsin ainakin ton helposti, jotta me voidaan jatkaa matkaa ja katsotaan, mitä tulee käymään. Voiks lauantaina tulla? Oho, mitä tapahtuu? Mä en kattonut ollenkaan. Aha, okei, okay, joku räjätti mut. Voiko olla lauantaina normi Bed Warsi? Siis tulee ainoastaan maanantaisin ja torstaisin tosiaan noita juttuja, joten se on se milloin tulee noita normi juttuja. Voi vitsi, niin mä menetin tossa noin sit mun liipinkin, koska mä käytin sen tolleen huonosti. Ja nyt me ei olla niin hyvässä asemassa enää, joten nyt tulee kiire kyllä, jos haluu päästä top, mikä ikinä onkin, top johonkin. Please, mene, yes, me oltiin neljänsiä. Okei, okay, ihan jees mä sanoisin. Sanoisin nyt ihan ok. Kertokaa itse, että oliko hyvä vai ei. Striimejä maanantai-torstai kello 16 alkaen. Kyllä, Slinki sählää taas. En mä tiedä, mä olin neljäs. Mun mielestä oli ihan hyvä suoritus. Mä en tiedä, pitäisikö mun vaan mennä suoraan seuraavaan. Joo, tosta pääseekin new game, niin mennään suoraan seuraavaan ja katsotaan, mitä siitä sitten oikein tulee. Voiko se olla seuraavana kertana? En osaa vielä sanoa, koska tosiaan... en itse asiassa tiedä, mitä tulee seuraavaksi. Eikö tiedänpä? Hei! Ensi viikolla maanantai, mä tiedän mitä tulee maanantain. Maanantai tulee Slinkon Crafti. Siellä tulee aukee kaikille avoimeksi sellainen kiva juttu, joten sitä odotellessa. Okei, okay, hei, nyt mä oon tää ihme dude. Tossa on niinku next trap, last trap. Okei, okay. Mitä mä teen tän kanssa? Mitä mä saan tän niinku toimimaan? Mä en tiiä. Tolle. Joo, nyt mä tajun. Siin mä voin tehdä tälleen, siin mä voin klikata sen. Ja siin mä voin olla silleen, no, okei, okay, mennään tänne näin. Odotetaan. Ah, ne on vasta tuolla. Te ootte vasta siellä, jaha.
No, tosin olo, tosin olo. Okei, mennään tähän näin ja oppaa. Okei, se käytti tolleen. Hyvä. Hämmentävä, hämmentävä. Mennään tähän näin. Katsotaan, tuleeko sieltä joku, tuleeko sieltä kuka. Okei, tollanen. Okei, siinä vaan palaa tyypät. Se ei ole mitenkään ihmeellinen. Katsotaan nyt. Tässä ei ole ketään. Okei, nyt pitää mennä kyllä pidemmälle. Okei, no, no joo, okei. Aha, tiimiläinen oli siinä kanssa. Okei, mennään tähän näin. Hei, no niin, nyt tyyppi, hei. Et sä voi olla samassa kohtaa kuin mä, ei se kaikki vaan juttu nyt tuulottava meidän. Joo, okei, se on täsmälleen samassa kohtaa kuin mä, joten me vaan tuulotamme meidän resursseja tähän hommaan. Please, voisko tää nopeasti tästä en tulla tästä, yes, no niin, no niin. Sit me mennään takas tonne päin. Ja katsotaan, eritäänkö me tänne minnekään. Ei, kun nää kaikki on nyt sellaisia trappeja, mitä toi on aktivoitunut, joten turha me mennään tonne noin. Musta tuntuu, että meidän pitää näitä häntäpään tyyppejä vaan pitää nyt kurissa, joten pidetään niitä kurissa. Te ootte jo... Ei täältä tapahtunut mitään! Olipas surkea. Surkea juttu sellainen. Erki pelailua siellä niin konnailee. Hei, mahtava. Mahtava nää siitä, niin tippukaa te. Okei, sit tippu muuten aika monta. Ai että kun tippu. Tippu kauheasti väkeä. Okei, noi taas on tuolla noin sellaisia, että ne ei oo valmiita. Okei, sitten katsotaan siitä, niin tiputetaanko seitä. Teitä. Ei siellä ole ketään. Okei, kiva. Kiva juttu. Okei, mennään tosta noin tänne näin. Ja katsotaan. Okei, nyt nää on taas sellaisia, mitkä ei oo vielä aktivoituneet. Joten turha me niitä sitten sen enempää. Tiedätkö mitä sulle käy? Tiedätkö mitä sulle käy siitä kun laitatte tolleen, niin aha, just, kiva juttu, op, noni, nyt mä en ehdi sit ollenkaan, noin, nyt mä oon täällä näin, ei, tää ei oo aktivoitunut vielä pitkään aikaa, no, mikä täällä olisi nyt aktivoitunut, ei, nää kaikki on jo vanhoja, aha, te tipuitte sinne, hehehe, sieltä tippukaa, tuhu, aha, ei ne tippunutkaan, olipa tylsä juttu, okei, tänne näin, sinne tipuitte, okei. Seuraava kenttä. Tästä näin äkki tosta noin. Okei, sinne tippui yksi kaveri. Jes, mahtavaa. Ja onks tää niinku finaali jo? Näyttää siltä, joten me ollaan niinku vähän niinku nyt mokattu tää homma. Noilla on vaikka kuipala aikaa vielä. Joten mennään me kiusaamaan noita muita sitten, ketkä on täällä ihan alussa vielä. Oho, se oli väärä kohta. No niin, mä käytin sen. Käytin sen sitten vähän tyhmästi. Okei, te kuolette siihen. Ja te kuolette siihen. Jop, hyvä, nätti. Onks tuolla vielä aikaisemmassa ketään? Ei, okei. Jolloin me mennään sitten takaisin tänne näin. Ja yritetään juosta tonne noin. Ja katsotaan, saadaanko me tää käytetty sanon. Sinne kuoli. Okei, ja sitten tuolta noin joku tyyppi on tulossa kohta puoliin täältä näin. Ja oi, harmi. Aha, just. Okei, ei kuollutkaan sinne. Joten ei voi mitään slinki kiusi ihmisiin. No niinpä teenkin. Siitä niin, oi voi, pikkuset nyt kävi huono. Ohe, konen. Kaverit vaan tietää, mihin pitää mennä. No ei se olekaan ihan kiva juttu. Okei, okay, game over. Mä en tiedä, pärjättiinkö mä tässä jotenkin hyvin vai huonosti vai hyvin huonosti, mutta kertokaa, pärjäsinkö mä teidän mielestä hyvin? Koska mä en ainakaan tiedä, mitä mun olisi pitänyt tehdä. Mennään johonkin seuraavaan matsiin. Katsotaas. Mihin me mennään seuraavaksi? Voisit kokeilla Mineville Cityä. Se oli se toinen paikka kokonaan. Kokeillaanko me sitten, kokeillaan sitten itse asiassa, Murder Mystery, vai mennäänkö me Hide and Seekkiin? Onks Hide and Seek vähän tyhmä siitä, että sit kaikki tietää, missä mä oon? Vai pitäisikö mun kokeilla sitä silti? Murderi sanoo monet. Murderi. Mennään murderiin. Se on sellainen selkeä, mistä kaikki ymmärtää, miten tämä peli toimii. Joten, se on hyvä sitten. Siinä tapauksessa tämä on jopa sellainen tuttu juttu, että mä tiedän jopa, että täältä pääsee parkouraamaan, koska me oltiin täällä silloin yömyöhään parkouraamassa. Harmi, että ei nyt ehditä tuonne maalin asti, mutta olisihan se lähellä. Okei. Sitten katsotaan. Hide and Seekia toivottiin kyllä aika paljon. Voidaan me sitäkin ottaa muutama. Mikä serveri? Hive MC on tosiaan serveri, tai Hive, mä en tiedä itse asiassa mikä tää on, mutta se on automaattisesti siellä niin kuin näkyvissä, niin kai se sit näkyy kaikille automaattisesti. Hei, mun kolikko! Kolikeita voisin etsiä, ja niitä tosiaan etsitään. Tuolla on kolikko, joten sinne mennään. Ja mä olin silloin yömyöhään katsomassa. Hyvä. Mahtavaa. Täällä on vessat. Op, siellä on kolikeita. Jes, mahtavaa. Op, hetkonen, täällä on... Hei, täällä on joku salainen paikka. Näettekö te yhtään mitään? Täällä tulee joku tyyppi vastaan. Älä tapaa mua. Kiitos, ei tappanut. Okei, siitä kolikko lisää. Noin, mahtavaa. Loistavaa. Onko teillä selkeitä, kuka täällä on murhaaja? Koska minä en ainakaan ole nähnyt ketään missään. Ja mulla ei vielä ole kolikoita tarpeeksi, että mä voisin sitten pysäyttää se murhaaja. Katsotaan, tosta saadaan. Ja tosta saadaan. Ja katsotaan. Eikä noin murha ketään mua. Ei, okei, otetaan tosta kolikko. Ja mitä jos on tällainen pienempi tyyppi vaan, niin ei siihen osu niin helposti. Täh!
Mikä juttu? Okei, pääseekö tästä? Ei. Hetkonen! Onks mä täällä nyt jumissa? Ai, tuolla. Oi, toi minityyppi saattoi olla murhaaja. Ei se ollutkaan. Mä luulin hetken aikaa, toi minimies oli murhaaja, mutta ei ollut. Haluatko partyin hivessä? Joo. Siis kaikki jäsenet, noi konnat, jos haluatte messiin, niin pääsette kyllä messiin. Joten messiin vaan. Okei, okay, yeah. Tää on ihan hauska peli ehkä. Tätä me voidaan hetken aikaa pelata. Luulin, että tää on video, mutta tää onkin striimi. Jees. Eikö se ookin mahtavaa? Mahtavaa päästä striimiä kattelemaan. Nytten meillä olisi mahdollisuus juosta täältä näin ja voittaa tää peli. Katsotaan, ehditäänkö. Hoppa. En mähi. 8 sekuntia, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. No mä nelittän! Toi on tyhmä peli. Ihan tyhmä peli kuin eni. Joku päivä mä ehdin vielä. Sandra Saima, laitan joo. Okei, okay, invite party, invite username, Sandra Saima. Ja tosiaan muuten sit kaikille jäsenille, ketkä tulee tänne peliin, niin muistakaa se, että, tai kaikki ketkä on pelissä, muistakaa, että pistätte siihen sen ajaksi, kun pelaatte, niin sen striimin sen verran mutelle ja hiljaiselle ja johonkin sille sivuun, että ette sitten näe, että kuka on murhaaja, koska se olisi vähän ikävä, jos se spoilaantuisi siitä. Ja täällä oli tällaisia juttuja, mitä mä voisin niinku yrittää kerätä, ellei toi murhaaja. Oliko toi murhaaja? On se murhaaja! Kyllä mä murhaajan tunnistan, kun mä sellaisen näen, sillä on dirttinaama. Okei, juostaan karkuun. Tää näyttää niin tyhmältä, kun mä juoksen, mutta ei se haittaa. Okei, me tiedetään kuka on murhaaja, niin se on tärkeintä. Ja katsotaan jos löydetään jotain. Blaze Power 3058, okei. Okay. Pidetään mielessä. Mä unohdan sen varmasti, joten sä voit kyllä sen pistää mulle uusiksi kans jossain kohtaa. Mutta, mennään hakemaan tuolta noin nyt kolikko. Mä tarvitsen vaan muutaman kolikon, niin siinä mä pääsen tappamaan sen murhaajan tai pysäyttämään sen. Joten katsotaan, nyt me ollaan umpikujassa. Ei ollakaan! Mä hämäsin! Mä hämäsin, me missään umpikujassa oltukaan. Katsotaas, missä näkyy murhaaja, näkyykö sitä täällä? Onko murhaaja? Ei, okei. Okay. Kaikki näyttää tällä hetkellä ihan hyvältä. Tuosta otetaan vielä kuudes tällainen, ja katsotaas, hello, sä et oo murhaaja ainakaan. Tää tuntuu jotenkin tosi pieneltä tää kartta, mutta ehkä tää ei oo, tässä vaan on jotain paikkoja, mitä mä en tiedä. Moi oikeesti, no moi. Katsotaan, sheriffil tippu sen juttut. Mua ei kiinnosta nyt sheriffin ongelmat, koska mä yritän kerätä itselleni näitä juttuja. Ja tää oli joku teleportti vai? Okei, teleportti toimi! Yes, teleportti toimis! Näittekö te, siinä oli just se murhaaja? Seuraako se mua yhä? Seuraa, ja se kuolee! Just. Okei. Okay. Ei puhuta tosta, että mitä mä äsken tein, koska se ei ollut kauhean kaunista katsottavaa. Mutta voi vitsi, niin mä menin tänne. Mä selvisin. Mä en tiedä, miten mä selvisin tosta, mutta okei. Okay. Sanotaanko, että mä odotin, että se väistää. Mutta ei se väistänyt. Joten joo, pitää muistaa, että täällä ehkä porukat ei väistä niin paljon kuin normaalisti muualla. Ja katsotaan sitten, siitä saatiin tollanen, katsotaan, missä näkyy. Missä näkyy kolikoita? Siinä on kolikko, okei. Hop! Okei, toi mennessä ampuu mua. Ja katsotaan, tuolla se murhaaja menee. Meillä on nytten 17 näitä. Onks täällä jossain vielä kolikoita? Me tarvittais muutama hassu kolikko. Ihan vaan pari hassua, että me päästäis tonne noin. Mutta ei ainakaan vielä löydetty, tossa on vielä. Yes, okei, meillä on 9 innocenttia vielä jäljellä. Joten ainakin innocenttien määrä on ihan hyvä. Tuolla on yksi tollanen kolikko. Ja saaks me sit, jos me nyt kerään toisen kolikon, niin saaks me sit toisen bovisotin? Please, anna mulle bovisotin, please! Mitä mä saan? Hei tyypit, et saa toista bovi. Jaha. No sit mä menen hake täällä se. Mitä mä tän kanssa teen? Wow, mulla on... Aha, jumpi. Ei oo kiva juttu. Tän kanssa itse asiassa huonompi. Murhaaja ei voi saada bovia. Nyt mä en oo bovi... Aha, okay, joo, mut... Oi voi. Mitä mä nyt teen, kun mulla ei oo bovia ja mulla ei oo muuta kuin tällainen hieno avaruuspuku? Onpa nätti! Joo, niin. Mitä mä nyt teen niin näillä kaikilla mahdollisilla kolikoilla ja muilla? Okei, tuolla se murhaaja. Kattokaa, kun se vaan stalkkaa tuolla. Kohta se on silleen, mä hyökkään teidän kimppuun. Vähän pelottaa, mitä tästä tulee käymään. Siinä ei Winter Saucer yrittää
yrittää tehdä kaikkeensa, mutta katsotaan miten menee. Mä juoksen sit karkuun, jep, näin mä teen. Okei, sinne yritti ampua, mutta ei onnistunut. Hahaa, hahaa, 10. Ei, nyt pitää juosta karkuun, ja me voitettiin, jees, mahtavaa. Mistä mä tiedän, että mä voitan? Aa, tuolla lukee tuolla vasemmalla ylhäällä pienellä, että Innocent Win. Kattokaa, hä, Slinkon keräs eniten kolikeita, jaa. Paras pelaaja ikinä. No niin, nyt mä voin lisätä teidät muutkin. Kautta P ja sitten katsotaan tosta noin username. Ja mikä se on? Place. Hei! No! Noin, ottakaa invite username. Tosta noin. Place. Power. 3078. Yes, mahtavaa. Sitten sen jälkeen uudestaan sama juttu. Invite players. Invite username. Ja me lisätään toi itseasiassa. Mä luulen, että mä pystyn tekemään tälleen. Katsotaan toimiiko tää. Please toimi. Noin. Sen jälkeen mä pistän tosta noin tolleen. Ja sitten mä pistän tosta noin tolleen. Invite username. Sitten mä silleen, että vähän nopeampaa. Hiukanko nopeampaa. Mahtavaa. Ja tota noin niin. Sitten vielä yksi tyyppi. Tuolta noin. Laitetaan noin. Ja sitten tosta. Ups. Hä. Kautta P. Noin. Ja sitten tosta. Ja invite username. Ja yes. Mahtavaa. Mahtavaa. Ja sitten, ei muuta kuin, me yritetään etsiä nyt bovisottia. Tällä kertaa ei sit tuhlata sitä bovisottia, koska me nyt ollaan muutama kertaa jo mokattu, niin kuin ootte varmaan huomannut. Joten katsotaan mitä siitä tulee sitten. Meidän pitäisi löytää se murhaaja Kiina aluksi toisaalta. Että. Tämä on vähän outo, että tässä on vaan yhden bovisotin, mutta ei kai sillä voi mitään. Mikä on IP? Tämä on tosiaan siis HIVMC. En mä tiedä mikä tämä IP on. Se on siis automaattisesti aina, niin sen takia mä en sitä IPtä tosiaan tiedä. Ja tosta pääsee. Ei millään pääse samaan. Voi ei ikävä kuulla. Otetaan tuolta noin tulonne. Miten tonne on joku mennyt? Tää! Anteeksi, miten sä oot sinne päässyt? Kerro mulle, täältä jostain parkour! Ei. Okei, tästä, wapa. Okei. Me voitettiin. Mähtiin. Miten sä pääsit sinne? Kerro mulle! Häh? Mikä juttu? Mä en ehtinyt saamaan mitään coolia, joten mä en voittanut mitään. Harmi. Mun mielestä mä laitan sulle partipyynnön jo. Mut voidaan me yrittää uudestaan. Invite username, tosta noin, tosta YouTube. Yes, mahtavaa. Joten, pitäisikö se nyt tulla? Hei, nyt meillä on aika 15 sekkaa, ei taida riittää, no. Jop, mä tipuin. Mä yritin mennä mahdollisimman nopeasti, mitä nopeampaa menee, niin sitten ei tullu. Oi jaa, hetkonen. Kuinka paljon meillä on partis nyt väkeä, koska toi ehkä sanoi jotain, ottakaa P. Manage players, meitä on tällä hetkellä 1, 2, 3, 4. Okei, kyllä tänne sit pitäis mahtua enemmän vielä. Ottakaa, eiks tossa äsken sanottu jotain, että kun mä laitan tästä näin invite players, invite by username, sit kun mä laitan näin, niin sit sanotaan, että party is full, plus members can. Aha, okei. Okay. Jaa, onpa tyhmää. Mistäkään mä saan jonkun plus memberin tänne näin, voi vitsit, ois kiva kyllä toistuta niinku... kun striimaa, niin pääsis mukaan. Mut ikävä kyllä mä en siis pysty varmaan sit ottamaan enempää mukaan tässä kohtaa. Mä voin kyllä vaihtaa niitä sitten, noit partilaisia, niin pääsee sit mukaan. Mut toi on kyllä vähän tyhmä, et ei pääse kuin 4. Siis 4! Se on jo vähän. Se on tosi vähän. Mikä juttu? Onkohan täällä mitään YouTube-ränkkiä tai mitä sellaista? Sellaisen mä voisin hankkia, jos on. Ja jos sen saa sellaista, niin sitten voi, kuulkaa, voi ja lämmin leipä. Tästä pystyy juokseen läpi, cool, nätti. Ja kukaan ei jahdannut mua. Toi olisi ollut tosi nolo, jos mä olisin juossut täysin päin seinää ja kuollut siihen. Mutta enpä kuollut koskaan. Siinä oli tällainen cool juttu. Mitäs takka tekee? Takka, hei! Toi oli cool! Sano nyt vielä, että tässä samassa takas pääsee. Hetkonen, me ollaan taas eri paikassa. Okei, nyt. Noi, okei. Nyt me ollaan taas eri paikassa. Koita täällä sit ymmärtää, että missä ihmeessä sä oikein oot. Mä oon niinku ihan kujalla tästä näin, että missä mä oon ja minne mä meen. Mutta. Ootteks nähnyt murhaaja? Onks kuka nähnyt? Täällä on HIV-ränkki. Jep, joku sellainen pitää hankkia. Mitäs tästä saa? En mä tiedä, uskallanko mä ottaa. Itse asiassa uskallan, koska mulla on jo bovisotti. Mitä mä sain? Oo, mä sain invis! Onks mä invis? Kattokaa. Mä oon näkymätön. Yeah!
Sehän on loistavaa, sehän on loistavaa. Kukaan ei koskaan löydä mua. Okei, no nyt mä oon taas näkyvä. Okei, mä menen pois. Älä lyö mua. Kiitos, hyvä. Mahtavaa. Mennään hakemaan lisää potiona ja se näytti hyvältä se paikka. Joten käydään hakemaan lisää ruokaa, juomaa ja sellaista. Seuraavaksi Stress Rewardsia. Joo, vois ottaa tosta noin vedetään. Okei, me saatiin tällainen. Joo, kiva. Oot sä täällä tappanut väkeä? Et, okei, kiva juttu. Oliko sittenkin tappanut väkeä? Mä en itse asiassa tiedä. Mä en itse asiassa tiedä, oliko se tappanut ketään. No ei ainakaan näyttänyt siltä. Tänne on kuollut kyllä toisaalta väkeä, joten älä tapa mua! Älä tapa mua! Ei! Mentäni vaan mun ohi! No! Ei oo itään kiva juttu! Mä oon niin surullinen. Okei, mennään tästä näin pois ja... Voi. Nytten, ketä siellä oli partilaisia, ketkä halus mukaan? Me voidaan tehdä nyt silleen, me heitetään täältä näin vekeen nytten jäseniä, remove, ja sen jälkeen, mä en tiedä, kuinka monta siellä oli tyyppejä, ketkä halus mukaan. Mä nyt lisään uuden, ja sitten, invite players, invite, mulla oli tässä näin suoraan username tollanen, ja sitten, oliko siellä muita, ketkä halus tosiaan mukaan, katsotaan. Place powder, okei, okay. Eli toisessa näissä mun pitää ottaa tässä näin seuraava kaveri, remove, ja sitten olla silleen, että invite players ja invite, ja otetaan toi place powderi tuolta noin, tai place poweri, power, noin, mahtavaa, ja muista, mä en tiedä oliko muita, olisi siellä sit dozen ocean, joten otetaan sut vielä. Sieltä. Niin sit me ollaan vaihdettu tää party väki. Eli otetaan tuolta noin, otetaan toi kaveri pois, remove. Ja sen jälkeen go back ja invite players ja invite username ja noin. Ai että kun on todella helppoa ja nopeeta. Pääsinkö videolle? En tiedä. En mä tee näistä videoja koskaan, niin se varmaan se tarkoittaa, että ei varmaan videolle oikein. Mutta striimiin, sä oot täällä nyt striimissä ikuisesti. Sinne mennään! Solo, mega, duo, trio, squad. Mennään squadiin, koska meitä on 4. Katsotaan, mitä siitä tulee. Katsotaan, tuleeko squadista jotain. Ei soloon sanottiin. Joo, ei menty soloon. Nyt mennään tähän näin. 4 peliin, ja tää on muuten ihan identtinen kuin tuolla noin siinä perusjutussa, joten tää on ihan mielenkiintoinen. Siis tää on samanlainen kuin Javassa, tää maailma on käytännössä täsmälleen identtinen, joten ainakin mä luulen näin, muistelisin, mutta en oo täysin varma. Okei, meillä on punainen aarre, ja meidän pitää sitä suojella, ja nyt meidän pitää löytää jotain juttuja, mitä meidän pitikään kerätä, joten kukas täällä on nyt pelannut sit silleen, että tietää, miten tää homma oikein toimii. Okei, te ootte nyt siinä, joten ehkä mä annan teidän kahden nyt kerätä. Kerätä ensin tästä näin rahee, koska, no joo, miksi antaisin? Mä haluun ne rahet, en mä saa näistä rahaa, Okei, miten sen rahan saa? Miten sen rahan saa? No, toi kaveri varastaa mun kaikki rahet. Okei, mä en saa yhtään rahaa. Noi voi. Moi surkujen surku. Anna mulle, ei, okei. Toi on taitava keräämään rahaa, mä en osaa kerätä rahaa, mutta nyt mä saan yhden. Saanko mäkin tulla? Totta kai pääsee messi, jos haluaa. Mutta partyn ikävä kyllä en voi ottaa. Pääsin samaan, mut lähin pois. Voi ei. Kerro, voitko seuraavana torstaina olla Normi Bedwarsi? En osaa vielä sanoa, millä tulee Normi Bedwarsi. Ei oo tullut Normi mitään pitkään aikaan, joten se toki. Kuinka paljon mun pitää kerätä tätä, että mä saan tästä jotain hyödyllistä? Mä en itse asiassa tiedä. Katsotaan item shoppi. Blokkeja me voitais ottaa. Me tarvittaisiin. Otetaan vielä ihan vähän, niin me saadaan meille. Sä oot täällä. Okei, onks tuolla toisella puolella joku? Ei, okei. Otetaan täältä, niin me saadaan itellemme hiukan noita puublokkeja. Niin sellaisen vois laittaa. Saanko mä nyt otettu niitä? Onks mulla nyt niitä? On. Niin niitä vois laittaa tosiaan tähän näin tälleen suojelemaan tätä meidän hienoa arkkua. Joten tehdään se nyt alkuun, eli tolla tavalla. Sen jälkeen vielä tästä näin tälleen. Niin sitten mä luulen, että tää on aika ok nyt alkuun. Tähän voisi laittaa jotain muutakin blokkeja, jotta se olisi sitten turvallisempi. Mutta mä en oikein tiedä, mitä muuta blokkeja siihen pitäisi laittaa. Joten siinä mielessä sitten en tiedä, mitä pitäisi tehdä. Katsotaan, mitäs muita blokkeja meillä täällä on. Meillä on täällä konkreettia. No, mut ehkä me nyt ei aleta taas puolustella liikaa, vaan me lähdetään hyökkäämään. Otetaan tollanen ja katsotaan. Ai, täällä on jo joku tyyppi. Jes, nätti. Nätti, noin hoisi sen hyvin. Ja sen jälkeen, hetko! Jaa.
Mitä puhuttiin just siitä hyvin hoidetusta työstä? Täällä on meillä käyty ja tuhottu meidän juttu. Oi vitsit, sepä kävi ihan sairaan nopeasti. Nyt meillä on ongelma. Nyt meillä on oikeesti suuri ongelma. Meidän pitäisi kerätä vähän kultaa. Hetkinen, onks täällä jotain muuta, mitä pystyy keräämään? Katsotaan, armori, timantti, emeraldi. Okei, okay, joo. Okei, okay, eli pystyy jostain saamaan jotain muuta, joten mennään katsomaan sitten, mitä muuta me voidaan kerätä, jos me juostaan tuonne keskelle. Sieltä todennäköisesti niitä muita juttuja saa, joten tänne vaan keräämään meille paljon emeraldia. Otetaan siitä, ei otettukaan, aha, nonni. Nonni, kaveri vei mun naama edestä suoraan mun emeraldi, kun mä en siellä on vaan yhden pienen emeraldin, niin ei onnistunut. Okei, sieltä tulee keltaiset, vihreät, kaikki tulee samaan aikaan. Oi vitsit, okei, joo, okei, mä kuolen tänne näin, okei. Joo, se oli nopea matsi. Mennään seuraavaan. Toi oli vähän niinku, sanotaanko, hämmentävä, että mitä tossa tapahtui. Otetaan uudestaan sama juttu. Ja katsotaan, onnistuuko. Pääseekö enää mukaan? Katsotaan, mitä mä teen. Mutta mulla on nyt tässä näin, tosiaan, onks meitä tarpeeksi? Mä luulen, että meitä on nyt tarpeeksi. Voitko laittaa mut uudestaan partyyn pelinimi? Joo, mä ehkä laitan teidät uudestaan sitten tosiaan, kun ollaan nyt muutama peli pelattu näitten kanssa, koska tosiaan tähän ei mahtunut kuin se 4. Mikä on vähän tyhmää sinänsä, mutta en voi asialle mitään, joten. Sitten hän turha siitä sitten sen enempää miettiä. Mennään tähän näin nyt ja katsotaan tästä näin, mennään tähän keskelle, niin ehkä se vaikuttaa ja me saatais tästä kolikoita. Katsotaan mitä käy tästä näin. Hello, kiitos, mahtavaa. Jos sä saat mun kolikot taas, niin mä oon hämmentynyt. Miten toi kerää noi kolikot? Mä en ymmärrä, miten toi saa noin. Miksi mä saan niitä? Mitä sä teet ton? En ymmärrä. No mä kerään nää sitten. Anna mulle mun kolikoita. En ymmärrä. No, nyt mä sain yhden. Okei. Okay. Hämmentävää. Jos te tiedätte joku pro-taktiikka, miten te ostaa tosiaan kolikoita, niin kertokaa ihmeessä. Ja mennään me nyt näitten kanssa keskelle päin ja katsotaan. Siniset on tulos nyt jo, joten niin me voitais niitä niinku tapella. Hetkinen, mitä toi rakensi tolleen? Täh? Mikä juttu? What? Okei. Okay. Todella hämmentävää, että mitä tossa tapahtui äsken. Se rakensi jotenkin. Okei. Mulla ei mitään hajua, mitä tossa tapahtui, mutta me hypätään kautta hubiin siinä tapauksessa. What? Näittekö te ton? Mitä? Niinku en mä ymmärrä enää kyllä sit yhtään mitään. Mennään johonkin toiseen peliin, joku kivempi peli. Mennään Survival Gamesiin, katsotaan millainen se on. Katsotaan, onko se kiva peli. Tosta noin, mennään soloon. Ja katsotaan, tuleeko siitä jotain mielenkiintoista. Mielenkiintoista, jos tää olisi kivaa. Osaatteko te pelata Survival Gamesia? Mä en ainakaan osaa, joten tää voi olla vähän vaikeeta. Your Locker, Votemappi. Okei, en mä tiedä. En tiedä, mitä tapahtuu. Me kyykkyy ja siihen reunaa, silleen saa. Okei, jännä. Jännä, koska toi on sit tosi paljon helpompaa totta kai tolleen tehdä. Okei, täällä on nyt taistelijoita meitä vastassa ja katsotaan mitä tästä oikein tulee. Tuolla on putkilla, minne me voidaan karata sit jos tarvii. Ja käydään tossa keskellä kuitenkin aluksi hakemassa vähän tavaroita. Katsotaan mitä tästä tulee. Hoppaa, tosta noin, otetaan tuolta noin. Miksi mulla oli toi tolleen oudosti? Tosta noin otetaan, katsotaan. Ei tuolla ei ole enää mitään. Okei, kaikki mitä me saatiin on jo. Joten sit me odotetaan hetken aikaa ja ei pistetä vielä mitään ihmeellisiä päälle, vaan lähetään karkuun. Tosta noin. Yes, mahtavaa. Ja sit katsotaan, mitä tällaisia minityyppejä kuuluu niinku hakata, mä en tiedä, mutta nyt meillä on ainakin tavaraa silleen suojauksella, joten se on hyvä juttu. Ja katsotaan sitten, tuleeko täältä jotain hyvää. Täältä tuli itse saman tien sellaisia juttuja, että miksi sä tässä pystyy lyömään? What? Kohta alkaa matsi. Joo. Okei. Okay. Joo. No niin, nyt alkaa matsi. Okei, mulla on niin monta tyyppi tässä mun perässä, että ehkä mä en jää tähän näin leikkimään, koska sit siinä käy vaan huonosti. Eli meidän pitää juosta nyt hetken aikaa karkuun aluksi ja sit vasta voidaan tapella tyyppien kanssa. Tosta noin, katsotaan, onnistutaanko hakkaa? Ei onnista. Okei, seuraavaan matsiin. Mielenkiintoisia nämä matsit kyllä. En osaa sanoa, että en miten oikein toimii, mutta okei, uudestaan. Uudestaan. Saanko jona partia? Ikävä kyllä mun partia ei mahdu. Mä voisin muuten kyllä invaa, mutta kun ei mahdu. Tai siis anteeksi, en invaisi muutenkaan muuta kuin sellaisia, jotka on liittynyt konniksi, mutta joka tapauksessa. Miksi et sä liiku? Miksi mä liiku? Mitä tapahtuu? Okei. Kautta hub. Mulle ei toimi tää koko juttu. What? Mitä nyt tapahtuu? What? Mitä tapahtuu? Kattokaa, kun kaveri on ihan sekasi. What? Mikä juttu? No, hei.
kautta hub ei toimi. Okei, mä vähän tärisen täällä. Okei, siinä tapauksessa me mennään varmaan tälleen. Ja me mennään takaisin tonne matsiin ja katsotaan takaisin hiveen ja katsotaan, jos se toimisi. Mutta okei, ihmeellinen tää hive kyllä, mutta eikä sille voi mitään. Uuteen matsiin, yritetään uudestaan. Tosta noin. Katsotaan inva. Mä laitan jo kautta P. Okei, se heitti kaikki pois. Mikäs teidän pelinimet oli? Nyt taas nopeimmat pääsee mukaan. Sanokaa teidän nimet. Katsotaan, onks mulla tuolla joku. Tuolla mulla oli yksi. Ahaa. They are offline. Okei, se on offlineissa. Onks muita? Jos mä muistan muita, katsotaan. Ainakin mä muistan sellaisen henkilön kuin Ilmari 777. Tosta noin. Joku tuuppi. Okei, P. Laitetaan tosta noin. Invite players. Oho. En mä ehtinyt. Katsotaan, ehdinkö mä vielä. Ehdin. Username. Joku tuuppi. Tuolla tavalla. Noin. Yes, mahtavaa. Sitten katsotaan. Nyt liikkuu. Nyt lähtee. Tästä lähtee. No niin, nyt toimii taas. Tosta laitetaan. Tollanen. Sitten katsotaan. Joo, kaikki. Kaikki hyvin. Katsotaan. Hetken, laitanko mä? Joo, mä laitan ton chestplatein nyt joten. Sitten vaan lähdetään liikkeelle ja katsotaan. Katsotaan, minne päädytään. Nyt mennään vähän kauemmas alkuun ja sitten katsotaan, miten käy. Että, selvittäis hengissä. Katsotaan seuraavaksi meitä. Joku meitä seuraa yksi tyyppi ainakin. Joten se on kiva juttu. Tosi kiva juttu, että mua seurataan heti. Heti seurataan. Onks toi niinku nyt oikeesti seuraa mua ihan niin kauan, kunnes mä pysähdyn vai mikä juttu? Mä en ole täysin varma, mutta no, kohtaa selviää, että seuraako se oikeesti mua niin kauan, kunnes mä pysähdyn. Näyttäis vähän siltä. Joten ei voi sille sitten mitään. Muistakaa, älkää alkako targettaa, please, niinku YouTubetta. Ei siinä ei mitään järkeä, se on vaan tyhmää. Se on vaan tyhmää, että tekee silleen. Siinä käy helposti silleen, että saa sit bännit jossain kohtaa. Jossain kohtaa servuille, joten en suosittele tällaista tosiaan tehtäväksi. Ja hoppaa, mennään nopeasti tästä näin ylöspäin ja sitten hakata sua. Ja ei vitsi, mä jäin tänne jumi, okei, no niin, ne jäi tappele keskenään. Hyvä, mahtavaa, niin mä pääsin ehkä nyt vihdoin karkuun tässä hommassa. Joten se olisi hyvä juttu. Se olisi erittäin kiva juttu, että jäätäisiin tuonne suojaan. Nyt ei, okei, me kuollaan vaan tähän näin. Voi, antoi vaikeeta, siis toi on kyllä vähän tyhmää, että tossa noin heti lähdetään seuraamaan. Sanokaa, jos tossa on joku juttu muuten, että ei kuulu hakata silleen, että rämppää. Kuuluuko siinä vetää mieluummin silleen, että että niinku lyö hitaasti. Kumpi teidän mielestä on kivempi, vai mitä sanotte? Tai kumpi on parempi taktiikka, koska mä en ole täysin varma, että mitä tässä kuuluu tehdä, niin se olisi kiva tietää. Joku ääni kuulostaa siltä, että kuva ottaa. Jep, joo, mäkin ihmettelen, mikä ihme, kuka ottaa kuvaa tai miten. Mutta en tiedä, mutta katsotaan, onko täällä jotain. Ei, täällä ei se oo mitään. Aha, okei, okay, mulla ei edes oo mitään tavaraa nyt sitten. Ei oo mitään tavaraa. No way, okei, okay. Nyt me ollaan ainakin kuoltu, kun kaikki lähtee seuraamaan meitä. Mä en tiedä lähteekö, katsotaan miten käy. Otetaan täältä nyt tosta noin, tolla tavalla itse sieltä saatiin ihan hyvät tavarat. Otetaan ne, tosta laitetaan päälle, tosta noin. Ja sen jälkeen lähdetään ylöspäin ja katsotaan selvitäänkö hengissä tästä näin. Tällä kertaa meidän jutuista. Ja tästä näin, katsotaan, nyt ei seuraa ketään. Yes, okei! Okay. Nyt me ollaan selvitty alusta, joka on erittäin loistavaa. Katsotaan vielä uudestaan, joo, ei seuraa ketään. Noin on kaikki kuolee, niin aina kun tulee tällainen ihmeellinen ääni. Ja katsotaan, nyt me saatiin vähän tavaraa lisää. Katsotaan, heitetään toi itseasiassa toikin päälle. Joten nyt meillä on hyvät tavarat ainakin, jos ei muuta. Ja nyt pitäisi vielä tietää, että kuuluuko tässä lyödä. Tässä voi lyödä rämpäämällä, eiks niin? Mä ainakin luulen näin, joten katsotaan, tuolta saatiin Bobby, okei, okay, nice. Laitetaan toi Bobby tonne, ja toi on itse asiassa varmaan parempi tässä kohtaa. Ja itse asiassa toi kypärä meillä on jo, joten se on hyvä juttu. Ja nyt mä luulen, me pärjätään sitten hyvin tässä hommassa, ja katsotaan mitä tässä oikein tapahtuu. Vähän pelottaa, mutta nyt voisi lähteä etsimään sitten jonkun, ketä voitaisiin tappaa, mutta ei ainakaan tällä hetkellä näy ketään missään, joten ei kai siinä sitten. Ai niin, ruokaa pitäisi kerätä, saanko vaan tätä kerättyä? Ei, tätä ei saa kerättyä, no. Okei, okay, ruoka, niin kuin se tärkein asia, Hunger Games, niin kuin nälkäpeli, ja sitten nälkä puuttuu, okei, okay, mä en tiedä tietääks toi, mä oon täällä, mutta tulee ainakaan näytä olevan hirveästi tavaraa, että ehkä me mennään tappelemaan sen kanssa. Katsotaan, päästäänkö me tappelemaan sen kanssa. Katsotaan tosta noin, hakataan. Noin, okei, okay. Ja sitten lyödään vielä kertaalleen noin. Yes, mahtavaa, ja sulta lootable. Okei, okay. Yes, mä sain ruokaa sulta, mahtavaa, loistavaa. Ruokaa mä just kaipasinkin, joten sitten itse asiassa mulla nyt näkee tullut nälkä täyteen, joten toikin hämmentävä.
Miksi mulla on nälkä täynnä? Joku jos tietää. Onko se joku juttu, että jos mä tapaan jonkun, niin sitten se täyttyy niin kuin suoraan. Se voi olla joku tällainen. Tosta noin, katsotaan tolleen. Laitetaan noin nytten. Tollasia mä en ehkä tarvii nytten. Itse asiassa tomma heitä ainakin pois. Noin, niin mä sain selviin vähän. Mä oon paremmin ehkä hengissä. Täällä on 7 tyyppiä hengissä ja mulla on tällaiset kamat. Mä en tiedä, onko ne hyvät kamat, mutta joka tapauksessa sehän selviää sillä, että mennään tästä näin. Nälkä täynnä. Jep, miksi mä painan tuota nappia? Mä en tiedä, mitä mä odotin, että siinä tapahtuu. Katsotaan sitten. Tuolta me saadaan yksi omena. Tuolla olisi tyyppi, joten vedetään nyt tää omena ensin. Ja sen jälkeen voidaan mennä lähemmäs katsomaan, että mitä siellä tapahtuu. Onko siellä mitään mielenkiintoista? Mitä mielenkiintoista? No onhan siellä tollanen dude, joka kuolee tohon noin sitten. Mä en tiedä, että pitäisikö mun niinku hakata täysillä vai tolleen, koska mulla on nyt niinku ristiriitaiset fiilikset siitä, että kumpi on parempi taktiikka. Okei, noit ei pysty niinku luuttamaan. Selkeä. Onks siellä kukaan sanonut, että rämpääminen vai se toinen tapa, kumpi on parempi? Onks ketään sanonut mitään? Nyt täällä on enää 4 tyyppiä hengissä, joten täällä alkaa olla aika vähän tyyppejä hengissä. Mutta katsotaan nyt tosta, me saadaan tollanen kabeppi, voisi olla ihan hyödyllinen, jos sitä osaa käyttää, se voisi laittaa sitten tohon noin. Ja voit hakata rämpäämällä, okei, hyvä, kiitos tästä tiedosta, eli sitten vaan rämpäilemään. Ja katsotaan, mitä tästä tulee tapahtumaan. Että selvitäänkö hengissä vai ei, eli vedetään toi nyt tässä kohtaa, ja sitten juostaan tänne päin, ja saakohan näitä rikottua, ei, okei. Okei. 4 tyyppiä hengissä. Onks jotain tietoa, miten tässä alkaa? 12 sekunnin päästä alkaa deathmatchi. Okei, kiva juttu. Ehkä me voidaan bovisotteja ottaa. Katsotaan, onks täällä bovisotteja. Ei, mut ruokaa. Ja sitten kohta ollaan valmiina. No niin. Tuolla on jollain timanttikamaa. Okei, kiva juttu. Okei, katsotaan sitten. Tuolla on timanttikamaa muuten kavereilla aika paljonkin, joten tää onkin mielenkiintoinen tilanne, että mitä tässä tulee tapahtumaan, mutta eikä me tässä voida mahdollisesti selvitä. Katsotaan, tuolla noin tapellaan. Odotellaan, vedetään tällainen nyt tässä kohtaa ja hopaa väistetä, ei väistettykään. Okei, toi vetää muuten paljon damage toi povi. Vitsi, kun mä oletan, että noi väistää, mutta ei ne väistetykään. Okei, no ei sitten. Hakata sut nytte sinne. Yes, okei, sä menet sinne niin, mahtavaa. Ja sen jälkeen toinen tyyppi, katsotaan, jos mä heitän tollasen, niin jääkö siihen? Jäi, yes, mahtavaa. Hyvä. Hyvä, noin, okei, katsotaan, ammutaan sitä uudestaan. Voi vitsi, voisko täällä regenaa nytten ruoka? Koska miksei mulla regenaa mun HP:t? Tosi hitaasti regenaa, ja niin musta tuntuu, että tollakin on kyllä tosi lovi HP:t. Joten siinä mielessä sekin odottelee selkeästi nyt tällä hetkellä vaan, että sillä regenaa. Joten periaatteessa me voitais mennä päälle. Se yrittää juosta karkuun kuitenkin, joten ehkä me mennään täysillä päälle vaan. Ja katsotaan, jos saadaan hakattu se, saadaan osumaan, yes, finish! Ei niin lähellä, vitsit! Harmi. Toi oli ihan hyvä matsi. Mä olisin voinut se yhden kaverin luutata, mutta mä en löytänyt sitä, tai mä heitin sen ulos, niin ei se sitten voi enää luutata. Katsotaan, mikä mun partitilanne tällä hetkellä on. Kautta P, manage players. Mulla on tällä hetkellä joku tyyppi, tänne mahtuu ainakin 2 tyyppiä, joten katsotaan sitten. Kautta P, invite players, username, Windier, Sauser, 86, noin, hyvä. Ainakin yksi tyyppi lisätty nytte. Mä lisään Ilmari, jos sä et spämmiä hirveästi aina, niin sitten se vaikuttaa tottakai siihen, että sut niin voidaan lisätä, mutta sä oot tänäänkin jo spämminyt taas niin paljon, että mä mieluummin ehkä lisään sitten jonkun muun, ketä ei spämmi. Niin kannattaa muistaa tällainen juttu, että ei kannata spämmiä liikaa. Okei, me saatiin aika hyvät kamat. Eli meillä on nyt miekka. Itse asiassa mä jotenkin kuvittelin, että toi oli hyödyllinen toi, mitä mulla on nytte. Tää kirves, mutta eihän mä kirves tarvi mihinkään, joten se ei sitten olekaan niin hyödyllinen, mitä mä olisin luullut. Okei, tuolla olisi tyyppi nyt, me voitais mennä hakkaamaan se saman tien, koska nyt olisi niinku paikka hakata väkeä, joten hakata sitä tosta noin. Jes, mahtavaa, katsotaan, onko sillä mitään hyödyllistä, no on sillä ruokaa. Ja katsotaan, oliko tuolla joku, ei, okei. Siinä me voidaan heittää kypärä päähän toi takas tohon noin ja sitten voidaan jatkaa. Nyt meillä on aika hyvä tilanne tällä hetkellä. Tarvin suklaata. Okei, hyvä. Mahtavaa kuulla. Okei, mun pitää vaan nyt mennä hakkaamaan väkeä. Se on niinku se tämänhetkinen tilanne, niinku todellisuus, että mä en nyt saa jäädä kämppimään vaan jonnekin, vaan mun pitää oikeesti
oikeesti hakee väkeä nyt ja tappaa ne sillä tavalla. Katsotaan, mikä siellä on. Siellä on tilanne. Okei, siellä on mielenkiintoisessa paikassa väkeä. Pääseekö tonne jotenkin turvallisesti vai onko se sellainen, että sinne ei oikein pääse mitään muuta kuin vaarallista reittiä. Ja täh, minne se meni edes? Mä en edes tiedä, minne se meni. Nyt mä en oikein ymmärrä tätä paikkaa. Ah, täällä on tällainen. Cool, okei, okay, joo. Okei, okay, mä en tiedä, jäikö se nyt jonnekin tänne odottelee vai hukkasiks mä sen kokonaan, mutta täältä saa ainakin kengät, mitkä mä voin laittaa jalkaan, ja sit katsotaas, onks täällä, näkyykö täällä mitään? Täällä on vähän pimeetä, tulee olemaan ainakin kohta, joten joo, täällä on itse asiassa vielä paremmat kengät, että laitetaan ne jalkaan, katsotaan onks täällä jotain muuta, mitä mulla on, no noit me voidaan ottaa aina, keksiä me voidaan ottaa aina, miksei ruokaakin, ruokaa kuitenkin saattaa tarvita aina, ja selvitään varmaan näillä, ja katsotaan siellä sitten, ei vitsit, ei olekaan, missä me ollaan, näettekö te kauheasti mitään? Näettekö te yhtään mitään? Okei, tuolta päästään ainakin ylöspäin, joten mennään sinne seuraavaksi ja katsotaan mitä siellä on. Mitä etit, Slinkon? Vastustajia mä etsin tällä hetkellä. Tosta katsotaan mitä siellä on. Siellä on tollanen. Onks mulla tossa itseasiassa chaini tollanen, niin laitetaan se mielmi. Anteeksi, toi ironi, joten katsotaan tosta mennään. Ja sitten tuolla olisi tyyppi ainakin, joka näyttäisi ainakin olevan ihan ok. Eli otetaan tosta yksi tollanen, sen jälkeen odotellaan hetken aikaa. Ja katsotaan, jos me saatais se yllätetty. Vitsit, se oli toisella puolella. Oi vitsit, okei, meillä oli kaksi tyyppiä, meidän kimpus oli toinen tyyppi. Okei, hyvä. Okei, no jäi onneksi tappele keskenään, joten se on hyvä juttu. Ja ei vitsi, mä otin sen verran lämää, että mä en ehkä jää tuohon noin tappele. Tai miksen jäis, silloin oli ihan huonot kamat, joten mennään juosta äkkiä katsomaan, jos me saatais sitä hakattua. Tosta noin, saadaan hakattua se, noin, jes, mahtavaa. Ja katsotaan, mitä sieltä löytyy tollasi. Oi, joku lyö mua. Okei, mut sille ei oo mitään kunnon kamoa, joten se pitäisi olla semi ok, helppo hakata. Noin, okei, me saatiin kolme tyyppiä hakattu tästä, ei niinku tosta aika nopeesti, joten ei kai siinä. Nyt pitäisi vaan katsoa, että onks meillä tarpeeksi niinku kaikki mahdollisia hyviä juttuja. Tuolla me voitais ottaa noin, ettei kukaan muu saa niitä. Ja sit noi kaikki, ja katsotaan, joo, okei. Okay. Toi kävikin todella nopeasti. Mä en tiedä mitä tässä kävi, mutta joka tapauksessa en erota chainia rautaa. Jep, joo, ne on todella samannäköiset. Mä en tiedä, onko tässä mitään sellaista kompassityyppistä tai muuta, mitä voisi niinku hyödyntää siihen, että näkee vastustajia, mutta nyt mennään etsimään kuitenkin lisää väkeä. Ja katsotaan, näkyykö missään nimilappuja. Ei ainakaan tällä hetkellä. Mun mielestä toi meni aika hyvin. Kertokaa, mitä mieltä itse olitte tosta tilanteesta. Onnistuttiinko me siinä vai ei? Ja missä on muut vastustajat, pikkusuut tai muut, mitkä onkaan. Okei, deathmatch on alkamassa tästä näin kohtapuoliin, joten se on ainakin hyvä juttu. Mutta aina periaatteessa nää voisi luutata yhä. Jos löytyy esimerkiksi arveita, niin niitä voisi ottaa. Ja katsotaas, onks täällä ketään? Okei, meillä on tällä hetkellä kai sellainen tilanne, että se on kolmen tyypin finaali sitten, joten se on ainakin mielenkiintoinen sitten. Ja katsotaas nytten, onks täällä jotain? Ei, okei. Missä on vastustaja, että sä onnistuit? Jep, hyvin onnistuttiin. Okei, tuolla ei ole mitään. Ja onko täällä jossain muualla vastustajia? Ei ainakaan näytä siltä, joten siinä tapauksessa me voitais jopa tehdä silleen, että me vaan odotetaan nyt, että toi peli alkaa. Vedetään tästä näin seuraavaksi yksi piirakka. Ja sitten odotetaan vaan, että 3, 2, 1 ja tästä lähtee. Ootko valmiina? Katsotaan, mitä tällä kertaa tulee tästä näin. Meillä on 6 arvia, joten katsotaan, onnistutaanko me tässä hyvin vai ei. Ja katsotaan, noin lähtee vastakkain heti tappelemaan. Ja tuolla on, okei, meillä on selkeästi parhaat kamat kai, joten siinä mielessä meillä on hyvä tilanne. Ja sitten katsotaan nyt, tosta noin, ei saatu osumaan siihen, otetaan osumaan siihen tolleen vähän, tolleen noin, sen jälkeen vielä lisää, noin hyvä, saatiin yksi kaveri alas, ja sen jälkeen ammutaan tolla tavalla, ei osuttu siihen, tosta noin osutaan, ja sen jälkeen odotetaan tuolta noin, jees, ja vielä yksi osuma, ei osuttu siihen, mutta sillä on varmaan aika lovit HP, joten siinä me vaan lähdetään kimppuun, tuu tänne näin, mä haluun voittaa sut, oho, se lakas. Okei, mä ymmärrän, salutin mä ammu sua, just kun mä olisin saanut sen kiinni muutenkin, niin sitten siinä kävi tolleen, mutta okei, siitä niin nyt lähtee, jees, helppo homma, mahtavaa, se onnistui hyvin, toi on itse asiassa ihan hauska. Siellä ollaan, ykkösinä, jees, mahtavaa, okei, katsotaan sitten, pistäkää GG chattiin todellakin. Oliko siellä nyt vielä joku, ketä oli tulossa messiin, kun mun mielestä meillä puuttuu vielä yksi paikka. Katsotaan, kautta P.
sieltä, niin Invite Players. Mun pitää hankkia oikeesti se parempi ränkki, koska toi on muuten vaikein, mutta toi oli aika hyvä. Toi oli mahtava. Voi tulla seuraavaksi vartiin, mä lisäsin sut nytte. Ja mä voin lisätä Ilmarisutkin, katsotaan. Mun pitää vaan kikata jompikumpi noista. Kumpi lähtee, joku tuupi vai Wintershauser? Musta tuntuu, että Wintershauser on ollut enemmän. Ehkä, mä en ole täysin varma. Mä en tiedä, onks näillä eroa muuten. Voin mä katsoa täältä näin nopeasti silleen, että count the find. Joku... Oho, ei sellaista... Hetkonen. Eikö niin, mikä se nimi on? Mikä joku tuupi on? Ai niin, se on toi kuollut tyyppi. Kuollut. Okei, okay, se on diskokonna. Ja Wintershauser. Ai, sekin on muuten joku eri kuin Wintershauser. Oi vitsit. Oi vitsi, totta. En mä tiedä, niinku, ketä te ootte, mutta ikävä kyllä. Entä, elikamenteen, hissun kissun, vaapulavissun. Sinne lähtee toi tyyppi. Remove. Noin, okei. Okay. Ja go back ja sitten invite players ja laitetaan invite Ilmari 777. Noin. Ja deadruni toivotaan ainakin. Haluatteko te nää deadruni? Mikä tää just build juttu on? Mä haluan kokeilla sitä. Onks tää sellainen ihan perustotona niin, että siis, onks tää rakennuskilpailu? Koska siinähän mä oon ihan hyvä. Ehkä. Mä rakennan tollasen itselleni. Wow! Siis mitä ihmettä? Osaisitteko rakentaa tollasen? Mikä toi on? Joku ihme transformeri? Vähänkö nätti? Mikä tää on? Your locker. No mitä mä tällä teen? Safety helmet. No mä laitan sellaisen. Iron. Ahaa. No niin. Jees. Katso. Ei mulla mitään. Oh, on mulla. Mitä? Superhero, okei. Ja sitkö mun pitäis rakentaa? Okei, superhero. Mitä superheroihin tarvii? Kertokaas mulle, jos tiedätte sellaista. Itse, onpa muuten vaikea, että otetaan suoraan vaan wool, niin me saadaan otettu kaikki, mitä me tarvitaan. Mä ajattelin tehdä nyt Supermanin. Kertokaa, onko se hyvä idea. Tässä on 5 minuuttia aikaa, joten se onkin mielenkiintoista. En oo muuten kertakaan rakentanut sitten, Bedrockissa, joten tää on uutta mulle. Katsotaan, voi olla, että mä rakennan ihan liian niin ison, mutta sehän on vaan oikein, että rakennetaan liian isoja. Minkäs näköinen on supermies? Kuka tietää, koska mä en oo täysin varma, onko nyt rakentamassa ihan hirveätä juttua, mutta katsotaan mitä tässä tulee. Jos me rakennetaan tälleen tää tyyppi, ja sit sillä tulee tähän näin niinku tällainen jalka, näin. Ja sit se lähtis tosta kohtaa vielä kanssa tolleen. Ja miksei se olisi vaikka tolleen, että siinä ei olisi, se ei olisi ihan tolleen identtinen joka kohdasta, niin se olisi ehkä paremman näköinen. Noin, ja sitten tosta noin, ja sitten tosta noin se lähtee tänne päin. Ja itse asiassa sittenhän se lähtee tänne näin, noin varmaan tolla tavalla. Itse asiassa toi varmaan tulee silti ole tolleen sitten. Ja sitten me laitetaan se tosta kohtaa näin. Oisko toi kaunis? Mä luulen. Onpa muuten vaikeet rakentaa kreatiivisesti. Tässä on jotenkin outo tää. Tää ei niinku... Aina kun mä pysähdyn, niin se pysähtyy saman tien, joten se on tosi outoa. Mutta siihen pitää vaan tottua. Okei, mitä supermiehellä on? Onko sillä vyö? Onhan sillä totta kai vyö. Joo, okei, mennään vyöllä. Noin, sit sillä tulee tähän näin silleen. Oh my god, se on niin cool! Sillä on tollanen juttu. Noin, ja sit kun sillä on tollanen, että näyttää, niin mä otan poliisisedä. Mutta ei puhuta siitä, että miltä näyttää. Mutta laitetaan tohon kohtaan. Tohon kohtaan toi. Ei se voi olla tolleen, se on tolleen. Ja sit sillä maha tulee tässä kohtaa niinku eteenpäin. Noin. Ja sitten niin me saadaan toi tehtyä tolla tavalla. Ja sitten me jatketaan tätä tälleen. Ja wow, mitä se oli? Aa, meillä on 3 minuuttia aikaa. Ei oo todellista, meillä on 3 minuuttia aikaa. Ja mä en oo saanut vielä tehtyä mitään tästä näin niinku edes mitään erikoisempaa. Voi. Okei, noin. Okei, tosta noin, laitetaan tolla tavalla. Sen jälkeen me on pakko tehdä tälleen vaan, että tästä tulee aika laatikkoukko. Mutta no, niinhän niistä aina tulee, joten ei se oo mikään ongelma. Noin, sit me aloitan tähän näin tosiaan se superhero-merkki tälleen. Se on niin kaunis. On se kaunis. Kattokaa sitä tolla tavalla. Sitten laitetaan tohon noin tolleen. Noin ja noin. Ja sitten ollaan silleen, että okei, tähän tulee sellainen cool S, koska se on supermies ja se on Slinkon. Eiku hetkonen, Slinkon on eri kaveri. Tosta noin laitetaan tolleen ja tolleen ja tolleen. Ja sitten ollaan silleen, että tohon tulee vaan titti. On se kaunis. Wow! Mä oon kyllä niin ylpeä tosta noin. No ehkä mä en ihan niin ylpeä ole siitä, mitä mä... Tai siis että on ehkä liian ylpeä, jos on todella ylpeä tästä, mutta
Ei kai se haittaa, ei kai se haittaa. Eiköhän kaikki tykkää tästä silti. Silti, joten mennään tällä nyt ja katsotaan nyt. Me halutaan tästä hiukan pyöreämpi, jos me osattais, mutta ei me osata, joten me mennään täällä samalla. Hahmot on kyllä niin vaikea aina rakentaa, että niistä saa järkevän näköistä. Toinen on enemmän kysymysmerkkimieheltä, mutta ei kerta kukaan on kysymysmerkkimies. Joten annetaan mennä vaan tällä näin, ja sitten me tarvitaan terrakottaa, joten otetaan terrakottaa. Ja laitetaan sitä seuraavaksi tähän näin, tolla tavalla, noin, noin ja noin. Ja sitten sitä tulee tohon kohtaan ja tohon kohtaan ja tohon kohtaan, ja sit sillä tulee sellaiset macho kädet tää näin, wow, ja sitten tota no niin, sit sillä on tässä näin käsi silleen tälleen, se on silleen oh my god, sä oot ihan hullu, noin, ja sit sama juttu, onpa muuten macho käsi ei puhuta siitä, ja sit sillä on toinen käsi tässä näin, ja sit se on silleen, että oha, mulla onkin ihmeellinen käsi, ja tota no niin onks sillä sit mitä ikinäkin, niin se on näyttää peukkuu, joo, hyvä, hieno, mahtava, loistava, peukuttakaa, ai vitsit, olipa kaunis, ei ollut tarkoitus tulla mitään peukkujuttuja tuohon noin, mutta näköjään tuli. Ja sen jälkeen sillä tulee tähän näin tollanen, se on silleen, mä oon paha supermies ja tota. Sit sillä pitää olla kyllä vihreät nää, koska muuten sillä on liikaa kaikkea samaa. Ja te laitetaan sille vihreät tollaset, ja sen jälkeen kun me saadaan se tehty, niin me katsotaan sitä, että juu, sillä on aika iso leuka, mutta ei puhuta sen leuasta sen enempää, koska se loukkaantuisi siitä, joten se vaan on iso leukainen mies, joten siis ei sillä voi mitään, siis me ollaan vaan isot leuat, ei se nyt ole niinku, ei se ole meidän syy, tai siis niitten syy, tai mitä ihmettä, mutta tota, no niin, annetaan sen olla sellainen, sitten me laitetaan sille tästä näin tällaiset coolit hiukset, sillä tulee tosta näin tällainen hieno jakaus, ja sitten tälle puolelle kanssa, ja sitten totta kai sillä pitää olla, mitäs muuta tuolla pitää olla, kertokaa, hieno, kiitos. Peukku, sieltä tuli peukkuja, yes, okei. Sä näytät vähän nytten meidän tädiltä, joten nyt sun pitäisi saada jotenkin tästä näin niinku sellaisia, että sä et oo tädinä. Koko ajan vaan enemmän tädiltä näytät, noni hei, noni. Ehkä mä teen niin, että me laitetaan tonne noin siinä tapauksessa tollanen musta. Ja ollaan silleen, että okei, sulla on musta suu, niin sitten sä et oo niin naisen näköinen. Ja joo, wow, se on supertyyppi, oh my god, se on niin kaunis. Ei vitsit. Oi vitsit, se vitsin käsi, jep, se oli hyvä. Okei, no niin, katsotaas. Tää on rate good, rate meh, rate love. Tää on meh, koska mä en näe tässä mitään niinku... Eiku, on se tyyppi, en mä edes tajunnut, että toi on hahmo. Mä luulin, että oli kämppämä. Okei. Okei, sori, meh tuli sille. Sen jälkeen meillä on tällainen. Tää on... onks tää superhero? En mä oikein tiiä, mut no, on tää hahmo kuitenkin, niin mä annan, jos se on hahmo, mä annan ok. Jos se on, ei näytä edes hahmolta, mä annan sille huono. Ja jos se näyttää vähän joltain superhirolta, niin silloin mä annan sille hieno. Joten mennään sillä. Okei, ja sit mä just pääsen sanomasta, että tää on siinä rajoilla. Viitta puuttu meiltäkin, mutta mä annan tälleen nyt... Hyvä. Mä luulen, että sieltä tulee vielä parempi. Mä luulen, että sieltä tulee vielä sellaisia niinku, että se oikeesti on superhiron näköinen. Tää on vähän niinku pieni, ehkä. Ehkä, en mä tiedä. Toi oli siinä rajoille, että se olisi voinut olla hyvä. Esimerkiksi, tää onkin mun. Okei, onpa kaunis käsi sulla. Onpa sulla todella kauniit kädet, hei, ihan oikeesti. Mikä toikin on? Mikä toikin on? Peukutat siellä niin silleen, hyvä, kaikki tykkää, loistavaa, loistavaa. Kyllä, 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 kyllä. Toivottavasti tykkäätte. Kertokaa, mitä mieltä ootte itse näistä. Ja tota, sit meillä on tällainen kakkuukko. Täällä mun on pakko antaa huono, koska mä en näe tässä mitään. Kertokaa ihmeessä itsekin, mitä mieltä ootte näistä jutuista. Milloin Bedrock Slinkcraftii? En osaa vielä sanoa, milloin se tulee seuraavaksi. Se on vähän siinä rajoilla, että kun siellä on niin paljon väkeä aina, sit kun mä menen sinne, niin sitten se on vähän ehkä huono idea, mutta katsotaan. Katsotaan, siinä meillä on tällainen, mä en näe tässä mitään superheroa maistakaan, joten mä annan tälle ikävä kyllä huono. Ja tota, te voitte hei äänestää siellä kanssa, että mitä mieltä olette. Esimerkiksi tää lautanen nyt, mitä mieltä lautasesta? Hyvä lautanen, huono lautanen, todella hieno lautanen vai ihan ok lautanen? Laittakaa aina ok, huono tai hyvä, niin mä haluan nähdä aina, kun te laitatte. Tää on ensimmäinen, mikä oikeasti mä annan tälle hyvä. Mun mielestä ei tarvi aina olla silti niin superhia, niinku suuri, mut sit kun se on tollanen, niin tää on hyvä. Mikä toi on? No niinpä. Tässä on aika iso viive, ei saa haittaa. Ei siis super iso viive, te eritte näkemään kuitenkin ihan hyvin hyvä. Jep, okei, tää on teidän mielestä hyvä, huono, outo lautanen. Okei, riippuu kans vähän ketä kattoo, niin varmaan sekin hyvä. Okei, toi äsken sai hyvän. Entäs tää, mitäs tää saa? Nyt ainakin annettiin huono, mä luulen, että se oli tälle kenties. Oliko se tälle? Mikä tää on edes? Brawl! Onko se niinku Brawl Star niinku hero juttu vai what? Huono. Jep, samaa mieltä. Ok, tyyppi, koska toinen silmä puuttuu. Se oli se hiusten alla, niin sitä varten se oli sellainen. Tää? Hyvä? Huono? Mä annan täällä hyvä. Tää on mun mielestä hyvä. Tää on ihan hyvä. Ok, huono. Brawl huono. Outo.
Okei. Koska Rocket League? Eilen oli Rocket League, joten varmaan sitä tulee sitten taas ensi viikolla. Tää on tänään muuten viimeinen päivä, viimeinen striimi tänään, joten sellaistakin. Simmel on tällainen. Tää on jotenkin hauskan näköinen, mä annan täällä OK. Jep, OK, tekin olette samaa mieltä. Mä en varmaan, ootteko tästä samaa mieltä, vai oliko se toi edellinen. Mä en edes muista, mikä toi edellinen on, mutta joka tapauksessa OK, söpö. Jep, tää on mun mielestä aika tällainen outo. Ja jos te haluatte laittaa siihen, niin te voitte laittaa nää OK ja sit niinku, että mikä se rakennus teidän mielestä on. Esimerkiksi tästä näet OK mursu. Oo, tää on söpö. Mä annan täällä, tää on hyvä mursu. Tää on oikeastaan aika nätti, vai onko toi hamsteri? En mä tiedä, mutta joka tapauksessa se on nätti. Hyvä mursu. Viimeinen striimi tänään. Jep, joka päivä tulee viimeinen striimi sinä päivänä. Mä tykkään, kun siinä on käytetty mitä ikinä toi onkaan, niin tää, jos tää voittaa, niin tää ansaitsee voiton. Mutta katsotaan, mistä näkee? Mä olin ensimmäinen, 22 pistettä, Topinaattori oli toinen. No mistä mä tiedän, minkä rakennuksen Topinaattori teki? Ehkä mursun, kun sillä on mursuhampaat itselläänkin. Ehkä, en tiedä. Mennään uudestaan, toi oli kiva. Yksi tällainen erittäin pelaavaa. Mä tiedän, että menee vähän yliaikaa, mutta toivottavasti ketään ei haittaa se, että me ollaan... Ah, täällä on voittaja! Oh, se on niin kaunis! On se niin säpä! Joo, joo, oli hieno. Mä yritän tehdä tällä kertaa jonkun vähän pienemmän ja hienomman, koska joo. Söpö supermursu. Kuka tietää, kenen se toinen oli? Oliko se hamsteri tokana vai mikä? Mä tein samanlaisen kuin tää, niin sitä varten mä voitin. Pääsikö partyyn? Ikävä kyllä enää mä en ota uusia partyyn. Joten tää on viimeinen matsi. Anyways, mitä pelataan, että katsotaan mitä tästä oikein tulee. Tästä lähtee. Sieltä tulee technology. Hä? Teknologia! Mitä me rakennetaan teknologiasta? Täh? Teknologia. Nyt hei. Halo, mikä on teknologia? Okei, okay. Concrete. Concrete on teknologia. Concrete. Otetaan sellainen, otetaan tolleen. Mä tiedän mitä mä rakennan, katsotaan mitä tässä tulee. Tää voi olla vähän huono idea, varsinkin kun tässä on itse asiassa valkoinen pohja, mutta ei se haittaa. Tästä tehdään tälleen, tästä tulee kännykkä. Onks siinä mitään järkeä? Mitä mieltä ootte, onks kännykkä huono vaihtoehto? Tehdään tolla tavalla, noin. Itse asiassa on joku 9 suhde, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, yto, kato, kouto, neto, viito. Okei, okay, no joo, se meni jo hassuksi, joten ehkä me tehdään se mieluummin näin vaan, ja sitten lähdetään fiilispohjalle, eikä aleta mitään laskemaan tolleen tyhmästi, joten näin, mennään tänne päin, mikäkään tässä on build-limitti muuten, okei, okay, ei tässä kuitenkaan build-limitti ihan heitetty vasta, joten se on ainakin hyvä juttu, joten mennään tästä näin, ja sitten, paitsi, että mä tajusin just äsken, että tässä menee muuten sit ikuisuus, että me täytetään tää, mutta no joo, se on mun oma ongelma. Okei, build-limitti tuli just vastaan. Noin. Yes, mahtavaa. Ja sitten, siis pointti on se, missä mä ajattelin käyttää eniten aikaa, on se, että mä laitan tähän jotain appeja ja muuta sellaista. Kertokaa, mitä mieltä olette sellaisesta. Onko se hyvä idea vai ei. Ja tota no niin, laitetaan tuon. No nyt tolleen. Laitan tästä näin itseasiassa. Upsista. Okei, noin. Vitsi, tää kyllä on tosi vaikea asettaa tähän näin mitä tota no niin, juttuja, joten sille ei voi mitään, mutta laitetaan ne noin. Ja sen jälkeen, kun saadaan toi tehtyä, niin sitten laitan tämän keskelle. Onko tossa keskikohta? Suunnilleen. Keskikohta saattaa olla jopa tossa kohtaa, joten se on itse asiassa aika kiva, että se oli keskikohta noin parillinen. Joo, näyttää itse asiassa lupaavalta, näyttää erittäin lupaavalta, joten sitten vaan tosta noin mennään ylöspäin, tästä näin, tälleen, tolla tavalla. Mä menen aluksi tän reunat tälleen, ja Simala laittaa tähän jotain ihme appei varmaan, joten katsotaan, jos onnistutaan siinä, eli tän tolla tavalla, sit laitetaan noin, ja sit saa ehdottaa appeja, niin paljon appeja kuin vaan keksitte, niin tähän tullaan asettamaan, joten lähdetään liikkeelle siitä, mä laitan tonne noin, aluksi tulee, te voittekin veikkailla, mitä nää appit on, jos te haluatte. Ensimmäinen appi, mikä toi on, kertokaa, jos tiedätte, ja itse asiassa, mä en tiedä, pitäisikö mä tehdä noista kolmen kokoisia, katsotaas, ehkä mä teen niistä kolmen kokoisia, niin niitä tulee vähän vähemmän, niin se olisi hyvä idea, eli tolla tavalla, niin tää on, mikä IG ainakin huudettiin sieltä, niin sitä voidaan laittaa jo, ja okei, toi on vähän outo, kyllä, itse asiassa laitan tolle, että se on, ne on sittenkin kahden kokoisia, joten se on ihan ok. Mulla ei ihan hirveästi ole vaihtoehtoja, onks IG tämän värinen? Onks IG tämän värinen? Mä ainakin luulen, että se on tämän värinen. Heitetään sellainen seuraavaksi. Sen jälkeen tää loppuosa voitais täyttää tällä tavalla. Mä tiedän, että toi ei todellakaan IG, mutta siis lähimpääs ehkä mitä voi olla. Kertokaa, onks toi yhtään oikein? YouTube löytyy sieltä kyllä. Mitäs muita appeja on olemassa? Mä laitetaan jotain vaan random appeja, koska mä en edes tiedä ite millaisia ne on, mutta mä katon kohta teiltä, että mitä ihme appeja te haluatte, että mä laitan. Jotain totona niin tunnettuja. Liukuväri, jep, okei, okay, mut kun se on vähän vaikea, että saada liukuväri tehty tosta noin niinku kauhean helposti, eikä me aleta ehkä nyt kyllä säätää ihan liikaa noita. Mutta Angry Birds, minkä näköinen
tuossa Angry Birds-appi. Voi vitsi, tää ei ollutkaan hyvä idea tehdä näitä appeja, kun ei tässä ole mitään logiikkaa, millaiset mä teen näistä appeista. No, okei, ehkä mä teen nyt alkuun silleen, että mä laitan tästä niinku tällä tavalla, niin mä tiedän, että tähän tulee nyt tollanen. Ja noin, upsista, noin. Mä yritän miettiä, mitä appeja mulla itselläni on, mutta Minecraft, totta, Minecraft, hyvä, loistava. Toi oli loistava huuto sieltä, niin että Minecrafti pitää laittaa. Otetaan noin tosta, noin laitan tohon noin tolla tavalla. Mä tiedän, että mä käytän tällä hetkellä tällaisia, joten sen takia mä laitan sen näin. Ja sitten, toi on muuten Minecrafti. Jes, mahtavaa. WhatsApp. Joo, hyvä, kun te huudatte sieltä, niin hyvä. Loistavaa. Laitetaan WhatsApp sit vaikka tolleen, koska mun mielestä se voisi olla silleen, että siinä on valkoista kanssa. Ja sitten me voitaisiin tehdä tässä kohtaa nyt, jotta ei tää jää ihan täysin kesken, niin laitetaan tänne näin tälleen. Mä tein tästä ihan liian ison, sanotaanko näin, että tota noin, toi oli vähän moka, mutta ei sillä voi mitään. Virheistä oppii ja kokemus karttuu, vai miten se menee. Ja laitetaan tolleen, ja sitten laitetaan tästä näin tolleen, noin. Ja otetaan noin pois, sitten mennään takaisin tänne näin. Opsista, vieläkö ehtii 40 sekkaa aikaa, jep. Ehtii vielä. Tuohon noin, laitetaan tolla tavalla, noin. Ja sitten tulee kiire, Snapchatti pitäisi kans laittaa muuten, totta. Ootte oikeassa, mulla on 30 sekkaa vaan aikaa, joten tota niin. Mä luulen, että tässä näin, jos tota niin ei oo aikaa tehdä tätä, niin sit mä en tee myöskään Snapchattiin, mut katsotaan miten käy, tosta noin, upsista, katsotaan tosta noin 10 sekkaa aikaa, anteeksi 20 sekkaa, hyvä. On mulla vielä aikaa, no joo, alkaa vähän kiire tulemaan, tosta noin, laitetaan noin, ja sitten, okei, 5 sekkaa aikaa. Noin, please. Okei, okay, voi vitsit, jäi kesken, no. Okei, okay, mut siinä on halkeama näytössä, sitä varten siinä on, se on rikki, eiks niin, joo. Suuruuden hullu, jep, nyt tuli kirja, Netflix, joo. Hyviä ehdotuksia sieltä tuli, mut arvatkaa, kun suuruuden hullu, se on aina sama. Okei, okay, tää on teknologiaa, tää on joku robotti, ihan nätti, ihan hassu. Hassu, kiva, hupsu, sellainen, ihan kiva. Sen jälkeen meillä on tällainen, tää on ehkä vähän heikompi teknologiaa, mä en oikein tiedä mikä tää on, joten sen takia mä annan tälle huono. Joten joo, Spotify, ei vitsi, teillä on ollut Twitch, siis teillä oli niin hyviä ideoita, ja älä tee enää appeja, jep joo, mä vähän myöhästyin sen appin kanssa. Tai ois pitänyt vähän vielä tehdä vähemmän niitä, mutta joo, mä annan huono. Ai niin, äänestäkää tekin tosiaan, huutoäänestys. Okei, sitten kännykkä, ja ok, niinku teknologia, niinku näkee, että mikä se on ja silleen, joten sen takia mä annan sen ok. Ja tota, laita 10 minuutin matsi. En mä sellaisena. Mulla on sun Aarasaari täällä. Cool, nätti, mahtava kuulla, että sait sen tehtyä. Tuliks sit hieno? Laita johonkin tota noin, Discordin tyyliin mulla viestillä, jos haluat. Tässä on tietokone. Tää on ihan... No ei tää oo hyvä kuitenkaan. Hyvä? Okei, teidän mielestä oli hyvä. Se phone varmaan. Joku sanoi, että se oli meh. Jep, mäkin olin vähän sitä mieltä, että se on niinku ok, mut ei kuitenkaan. Se iPhone just. Tää oli ihan niinku... ihan jees. Jees, mutta ei mikään superspessu. Sen jälkeen meillä on tällainen. Kai tääkin on teknologiaa, joten laitetaan se Spotify, laita Spotify. Ei olla enää siinä. You've already rated this. Okei, mä reittasin tää jo. Ei, mulla on Discordi. Discordikin on sulla hyvä laittaa sinne. Okei, niin mä laitoin sinne ehkä. Mutta joo. Sulla oli hyvä puhelin, jonka näytös oli reikä. Jep, niin, siis se oli vaan haljennut se näyttö. Ei se nyt niinku, eikö se ole ihan normaalia? Tällainen. Mä annan tää likaa kyllä nyt huono. Mä tiedän, mitä tässä on haettu. Mutta, mä en tiedä. No ehkä mä annan täällä ok, eikä se haittaa, vaikka mä annan sille hyvä. Joten mä annan sille hyvä. Joten joo. Koska siis tää on niinku tällainen joku ihme avaruusasema, tietteeks te, ja siinä oli silleen wow, avaruusasema, mutta siinä mä olin lähellä, että mä olisin antanut huono. Täällä mä annan huono, koska mä en edes tiedä, mitä tässä on haettu. Mä tiedän, että tässä on pöytä, ja mä oletan, että tää on joku näppäimistö. En mä tiedä, onko toi näppäimistö. Kertokaa, miten mieltä. Huono, hyvä, superpoop, sanoi joku. Okei, se oli se edellinen varmaan, mikä sanottiin, superpoop. Meh, jep, joo, mä alkaan sitä mieltä, että oli meh. Joten annettiin se. Sen jälkeen tällainen, katsotaan mitä siellä on. Kaverit, hei, liikkukaa, jotta te näette. Täällä on näyttö. No niin, tajusan ne liikkuu. Vähän pieni, mutta onhan se kuitenkin telkkari. Huono. Monet sanoo huono. Ehkä mä annan huono sit kanssa. Joten annoin huonon sille. Ja tota, sitten meillä on tällainen. Okei, toisaalta tää on paljon huonompi, mitä toi äsken oli, joten joo. Ois pitänyt ehkä antaa ok tolle. Jep, mä vähän ehkä annoin huonon sille. Okei, mitä mieltä tästä? Me, huono. Voi ei, kaikki sanoo huono. Me, mikä toi on ne? Siinä on joku tyyppi, ketä ottaa damagea vähän, okei. Triggeret, jep. Sitten tällainen, okei. Mikäs tää on? Mii ananas. Jep, mä näin, että se oli sun se joku niistä. Tää on...
ehkä tääkin on huono kuitenkin. Tässä on jotenkin liian sekavasti tehty vähän kaikkea, niin mun mielestä se on huono. Hyi, sanoi joku, jep joo. Mä oon vähän samaa mieltä, ettei se kuitenkaan ole mikään superspessu silleen. Ja sitten on jotain ihan muuta. Ei oo mitään, mennään tänne näin. Oh my god, onks täällä joku reporttinappula? Kukaan ei nähnyt mitään, eiks niin? Ette nähnyt. Te voitte katsoa mun kaunista naamaa vaan, että silleen hei, en tiedä mitä täällä näkee, mutta huono. Joten tota noin, niin joo. Todella kiva juttu. Sitten on mun rikkinäinen näyttö. Se on rikki. Hei! Tsip. Miks sä nyt huon... Mitä? Niin se meni. En mä tiedä, mutta joka tapauksessa katsotaan mitään. Tää on niinku ihan... Siis mä oisin antanut tälle ehkä ok tai... Niinku, koska tää on kuitenkin epäonnistunut, niin mä en ehkä ois antanut ihan hyvää. Mutta joka tapauksessa me voitettiin Slinkon 23 pisteellä. Siellä mä oon. Ja tota noin, niin joo. Me tullaan jatkamaan nyt varmaan näitä pelejä täällä näin, tota noin, niin Bedrockissa. Tai sitten me siirrytään sen jonnekin muualle. Katsotaan miten käy, mitä ihmiset haluaa. Aini, pitäisikö mun hypätä kautta hub? Ai, kun kautta hub, noin. Niin tota noin, niin tosiaan kiitos kaikille, jotka oli katsomassa, toivottavasti tykkäsitte. Ja kiitos tosiaan, nyt taas suuri kiitos Viltskulle, kun aina muistuttaa mua asiasta. Mutta tosiaan pitää aina tässä kohtaa kiittää mun tota noin, niin näitä King Konnia, eli toisin sanoen tota Miska D:tä, Ana Y:tä ja Mystery Masteria. Kiitos heille, että on liittynyt tosiaan King Konnaksi. Arvostan suuresti teitä, kun olette tota tukemassa tätä toimintaa. Ja tota noin, niin joo, jatketaan taas sitten seuraavalla viikolla. Ensi viikolla jatkuu. Hyvää viikonloppua kaikille. Ja tässä kohtaa tiedän, että perjantai on vielä tulossa, mutta hei, huomenna on perjantai! Woohoo! Ja joo, eikä ollut muuta, se on moikka!